Olipa kerran sellainen pieni ja aika mukava kylä. Ja mukavassa kylässä oli mukavilla ihmisillä hieno maailmanpyörä ja mustikkapullaa. Mutta uusi keisari tahtoi sen maailmanpyörän perskuta. Maailmanpyörä! Viekää! Voitte yrittää. Pulinat pois ja laite lavalle! Ei, minne minua viedään? 10 vuodeksi vankilaan! Paha juttu, tosi paha juttu. Ja sitten oli se iso paha lintu. Kaksipäinen kalakkuna. Siitä kyläläiset joutuvat hirmuiseen seikkailuun perskuta. Hyvältä tuntuu, kun näen naamas äänes kuulossaan. Siitä on aikaa, tässä on taikaa. On hyvä fiilis meillä aina vaan. Kun se tunste päättämään, jota meikä hallitsee. Täytät paikan, ollaan yhtä vaan. Meillä rauha vallitsee. Nyt immeiset kuunteluasentoon. Keisari salaisuus teatterissa 8.9. Ajattelin ainakin itse katsoa juu.